Kiivekset kilvan kilkkailee, joulupuukin joulukalenterissa ja taas availlaan lukuja. Vittu, kun oli paska laulu, mutta tervetuloa Videopukin videojoulukalenteriin suoraan täältä videotunturilta. Suora lähetys. No ei ole kauhean suora, mutta sanotaan epäsuora lähetys. Kyllä viime jaksossa näimme Videopukin videojoulukalenterista tämmösen herkkupalleron tai tämmösen niinku... No sanotaan ihan kivan VHS-kasetin sitten tulla tupsahtamaan sieltä luukusta numero 15. Mutta tänään on sitten 16 luukku ja tänään on minun laskujen mukaan lauantai-päivä. Ja minun laskujen mukaan tänään on Videospacein pikkujoulut illalla sitten. Että tulehan katsomaan Videospace pikkujoulu ja sitten niin juhlitaan yhdessä vähän mieshermonista 20 vuotta juhlaa. Ja toivottavasti tänne tulee jotain vieraitakin tätä juhlistamaan. Ja toivottavasti sinä tulet katsomaan tämän kyseisen lähetykseen sitten. Illalla nähdään live-lähetyksen parissa, mutta nyt avataan luukku numero 16 ja se näyttäisi siltä, että tää on tämmönen kultakääreeseen kääritty Blu-ray-levy. Koko on tämä, joten se ei voi olla mitään muuta. Se ei voi olla edes DVD-levy. Hells no! Katsotaan nyt, mitä sitten Jyri on keksinyt tähän paketointi. Minä en nähnyt vielä sitä. Onkohan tämä herkkua vai onkohan tämä jotain kurapaska? Event Horizon! Jee! Event Horizon! No perskalle sentään. Mulla muuten Event Horizonia ei ole Blu-rayna. Että mulla on toi Event Horizon. Sitten katsotaas tuolta tää siisti DVD-boksi. Boksi kyllä. Oi vittu. Tämmönen spesiaali siisti DVD-boksi, joka on muuten aika pölyinen kyllä. Mutta en oo kokenut tarpeelliseksi päivittää tätä Blu-rayhin. Ja eikös tästä just tullut 4K Ultra HDkin sitten tästä Event Horizonista sitten Paul Andersonin elokuva, ei siis pidä sekoittaa Paul Thomas Andersonin. Ja tässä näyttelee Sam Neill ja Lawrence Fishburne sitten näyttelee avaruusmiehiä, jotka sitten lähtevät pelastustehtävälle sitten avaruusaluksella. Ja siellä menee katsomaan, että mitä edellinen tämmönen kokeellinen avaruusalus, että mitä sille on käynyt sitten, kun ei mitään saakeli kuulu. Ja ne löytää sen hylyn sieltä sitten ja ihmettelee, että missähän vitossa kaikki tyypit on tällä. Ja käy ilmi, että tämä avaruusalus on ollut Jumalan kautta, se on ollut helvetissä sitten. Ja sitten hän alkaa hirveä kujanjuoksu siellä avaruusaluksen käytävillä, vähän niinku alienin tyyliin, tyypillisen alien yrkkijahtiin sitten, mutta tässä on vastassa ei ole avaruuden oliot, vaan kaikennäköiset erilaiset ilmestykset helvetistä. Vähän niinku Hellraiseri kohtais alienin kyllä, ja täytyy sanoa, että mä tykkäsin tosi paljon, kun mä näin tää ensimmäistä kertaa silloin elokuvissa, kun tää tuli silloin 96 vai 97, kun tää tuli, niin tykkäsin silloin tosi paljon ja oliks tää peräti K18 sitten alun perin Suomessa? En muista, mutta kuitenkin, mutta niinku valitettavasti tää on vähän, aina vähän menettänyt tehoa ja kyllä sit kun tätä uudestaan katson. Ja sen tähden en sitten ole tätä niinku boksiakaan niinku kauheasti sitten päivitellyt kyllä, mikä tässä on aivan pölyssä. Mutta en oo päivitellyt sitten enkä näin. Ja tässähän oli se, että tätähän leikattiin ihan saakelisti R-ratingiä. MPAA USA:ssa pakotti leikkaamaan Paul Andersonin sitten näitä visvasimpia visioitaan siitä, mutta nähdäänkö me ikinä sitä versio? I don't think so. Mutta tähän on tyytyvinen sitten, tai oikeastaan jos vielä haluaa paremman, niin sitten on niin sitten on meetävä katsomaan se 4K Ultra HD, mutta tämmönen on. Taidan pitää ehkä kuitenkin hyllyssä. Ehkä tää voisi olla juuri semmonen hyvä, minkä voisi katsoa niin kuin joulunpyhinä, koska mikään ei lämmitä joulumieltä, ei anna joulumieltä paremmin kuin avaruuden helvettikauhu. Se on aivan varma. Jes, tämä tältä kertaa sitten tästä Event Horizonista. Pistä kommenttia, mitä sä oot mieltä Event Horizonista ja paina tykkää, jos tykkäsit. Videopukin joulukalenterin tästä jaksosta ja yleensä et tilaa kanava, jos et on vielä tilannut. Kiitoksia sinne Jyrille, juuri sinne kotikatsomani ja kiitos juuri sinulla, joka katsot tätä. Ja kiitos kaikille kanavan tilaajille, kaikille kanavan supersäkki jäsenille ja kaikille muillekin jäsenille sitten. Tämä tästä tällä kertaa. Muistakaa tulla illalla pikkujoulukemuihin, koska silloin bideet paranee vaan. Ei siitä pääse mihinkään. Ja
huomenna sitten heti taas aamusta uusi luukku on automatisoitu, että ei krapulakaan sitä varmaan estä sitten. Ja tämä tältä kertaa. Nyt minä lopetan tämän jakson ja toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa. Moikka!